Radio Palaa. Sähköuutiset. Oppilaskunnan järjestämä retki Megazoneen varattiin ennätysajassa loppuun. Tapahtumaa oli tarjolla 60 paikkaa ja ne varattiin täyteen 5 tunnissa. Tapahtumaan tarvitaan lisäksi vapaaehtoisia kimppakyytikuskeja. Halukkaita pyydetään kirjoittamaan nimensä biljartipöydän vieressä olevalle listalle. Tapahtuma järjestetään 13. lokakuuta kello 20.45. Tapahtumaan käteismaksu on 8,35 €. Käteismaksua pyydetään toimittamaan tapahtuman järjestäjälle Visa Lammelle 4. lokakuuta mennessä. Ja lopuksi sää. Aamulla lämpötila on noin 2 astetta, iltapäivällä lämpötila kohoaa 8 asteeseen ja sää on puolipilvinen. Sää lämpenee loppuviikkoa kohti ja viikonloppuna päästään 13 asteeseen. Sää on koko viikon selkeää. Musiikkia ja ohjelmia laidasta laitaan. Radio Pala. Ajan alla mun sielu on olkea, sitä se on tehty ja se kulkee. Mulla on voimassa puussa.
Kyllä. Siinä oli teille punainen lanka ja olki. Herät tosiaan. Tämä kappale, miksi mä halusin teille soittaa, on se, että mulla on ollut tosi paljon ihmisiä, jotka on sanonut mulle, että mä en kelpaa ja mä oon huono. Ja sekä myös mun kaverit, jotka on mennyt naimisiin, mä oon melkein kuullut, että mä oon huono vaimo. Tämä on liian tyhmä. No mä sitten oon ruvennut miettimään, että mistä tämmönen johtuu. Siinä on vaan se, että jompi kumpi elämän kumppani aina ruoskii toiselle sanoilla, että vitsi miten niinku raivastuttava sä oot tai vitsi miten tyhmä sä oot. Ja se mikä on pahinta, niin ilman syytä se toinen kumppani on ruvennut huutaa toiselle. Ei ole lastenne siinä arjen olemisessa eikä siinä perheen pyörittämisestä. No mä pohdin sitten viikonloppuna, että mikä tähän on syy? Minkä ihmeen takia oikeasti niin kun pitää toiselle sanoa niin pahoja asioita, että saa itselle hyvän mielen? Ja ennen kuin mä oikeasti palan tähän aiheeseen, niin mä halusin soittaa teille kappaleen Huudat kaikuu. Ja se käsittelee vähän samaa aihetta, mitä mä aion teille jutella kohta. Ole Siinä teillä oli sanoja huulille ja huudat kaikuu. Tosiaankin, mitä mä aion tänään puhua, miksi mä aion tämän ottaa tänään esille, johtuu siitä, että mulla on ruvennut pyörii mielessä, että mikä siinä on. Joka rakastutaan,
mennään siinä ensi huumassa kihloihin ja sitten mennään naimisiin. 5 vuotta loksahtaa ja kappas, ruvetaan ruoskii toisiaan negatiivisilla sanoilla. Ja mistä mä muusta oon jo jutella tänään, en pelkästään siitä, että kestääkö se avioliitto 5 vuotta ja mikä siihen auttaa, vaan myös koulukiusaaminen. Ja miten se koulukiusaaminen vaikuttaa? Itse olin koulukiusattu. Olin ala-asteelta yläasteelle sen takia, että mut nähtiin rumana. Ja aina kun mä kuulin, että vitsi sä oot ruma, sä et kelpaa, hei mä leikin sun tunteilla. Mä olin sitä sun tätä, kolmanneksi tuota. Mä aloin uskoa siihen. Ja se mikä oli pahinta, tää eli aikuisuuteen asti ennen kuin mä sain apua. Ja mä aloin miettimään, että onko mä oikeasti tyhmä. Ja kun mä olin teatterin lavalla, mä päätin, että mä haen apua sillä, että mä kohtaan mun pelkoni. Mä menin 300 ihmisen katsomaan. Menin teatterin lavalla, katsoin niitä ihmisiä. Mä menin tavallaan ensi shokkiin. Ja vasta sen sanan jälkeen, kun teatteriohjaaja sanoi, hei Liisa, sä et ole kunnossa. Niin mä huomasin, että ei vitsi. Siinä se oli. Mä en ollut kunnossa. Mä olin luonut sen koulukiusaamisen takia niin kovan kuoren. Mä olin päättänyt, kyllä mä tässä selviin ilman ammattiapua. Mutta se ei ollut totta. Vaan totuus oli se, että mä pakenin niitä mun ongelmia. Ja teillä, joilla on niin kuin sama ongelma, te ootte koulukiusattuja, hakekaa apua. Mutta muistakaa se, älkää ikinä kuunnelko avioliitossa, koulussa vai missä ootkaan niitä negatiivisia sanoja. Sä et kelpaa, sä oot tyhmä, sä oot sitä sun tota. Voittakaa ne ongelmat. Peilakkaa, menkää peilin eteen ja katsokaa peiliin ja kysykää itselläni, missä mä oon mennyt mönkään. Minkä takia mä pönkitän huonoa omaa tuntooni tolle toiselle haukkumalla sitä. Ja ne mun kaverit, jotka on saanut negatiivista ja jonka kumppani on huutanut, niin kuin lyönyt sitä henkisesti nyttyyn, että sä oot huono, susta ei ole mihinkään. Se on masentunut. Ja pahinta, mitä toinen voi kirjoittaa itsestään, on se, että mä oon tyhmä, mä oon huono elämänkumppani, mä en kelpaa, mä oon ruma. Mutta tiedätkö, se ei pidä paikkaansa. Sä et oo ruma. Sä oot just paras semmosenaan kuin sä oot. Ja tosiaankin mä toivon, hyvä kuulija, me pelin eteen ja sano 3 kertaa ainakin, mä oon hyvän näköinen, mä oon timantti ja mua tarvitaan. Ja mä oon hyvä semmosena, 3 kertaa ja mä takaan sulle, että se toimii. Ja mikä tässä on niin kuin kaikista parasta, niin kun sä pääset ammatti-ihmisen apuun tai se menettä hakemaan sun elämän kumppanin kanssa sitä apua, se selviitte siitä semmoisesta negatiivisesta ajasta, nostakaa niitä hyviä ajatuksia toisistanne. Ainakin heti alkuun 3 parasta asiaa, mikä siinä toisessa on hyvää. Ja mieti, miksi sä rakastuisit? Rakastuit siihen, menit naimisiin, sanoit tahdon Jumalan ja kaikkien kasvojen eessä. Elikkä sinä, joka taas toisaalta huudat sille toiselle, haet negatiivisia asioita, peilaa ittees. Ja jos sä pääset tämän ongelman yli, juttele oikeasti, koska silloin sä huomaat, kun sä purat niitä asioita, niin sä huomaat sen, se auttaa ja sä pääset tajuumaan, että sä oot ehkä mennyt kuoren alle, sulle on sanottu varmaan itsellekin tosi huonoja asioita ja sä purat vaan niitä negatiivisia tunteita sille sun elämän kumppanille, jota sä oikeasti rakastat, mutta vähän väärällä tavalla. Ja mä kehotan, menkää parisuhdeterapeutille, niin se pääsette paljon helpommalla. Mutta älkää ikinä peittäkö omia tunteita ja älkää ikinä sanoko sille toiselle, sä oot ruma. Vaan poimikaa ainakin 3 erittäin arvokasta asiaa, kirjoittakaa ne ylös ja sano päivittäin sille toiselle, hei kulta, mä rakastan sua ja mene sen arjen askareisiin. Ja puhukaa asioista. Se on se avain, millä selviää siihen, kunnes kuolema meidät erottaa.
Ja tässä viimetteenä mä ajattelinkin teille soittaa Ylpeys ei kohtaa. Ja studiossa oli Liisa Karpela ja minä toivotan sinulle erittäin hyvää yötä. Siinä oli tosiaankin sinulle hyvä kuulija Ylpeyttä ja niin kuin sanoin, toivotan näillä sanoilla ja mene katsomaan itsesi peiliin, hoi ne 3 hyvää sanaa ja poimikaa toisistanne niitä parhaita puolia esiin. Mä takaan, että teidän avioliitto on sen jälkeen pelastettu. Ja seuraavana aiheena minä käsittelinkin, miten kaikista selviää. Mutta nyt erittäin hyvää yötä ja kauniita unia.